Jota maanantaita mä puhuin siinä yhdessä Spider-Man-pelissä, että jota maanantaita tulee uusi Spider-Man-pelivideota, mutta nämä muut video, pelivideot, tai ei pelivideot, mutta nämä muut videot, niin nämä on jotain astatelua tai jotain, mitä olet ehdottanut. Ja nyt mä tehdään te ehdottomana astatelu, tämmöinen vuosi, taas 1000 tatsi, sinne. Tämä on niin etänä kirjoitettu Vatsen liirulla, ja sitten se on laitettu maalia, ja sitten tämmöistä merisuolaa tämmöistä. Tämmöistä puhutun lista. Tässä taatte paperi, vatsapaperia, sit sitä suolaa, vesivälejä ja vettä. Ja sit semmoista vaatossa liittyy tosta. Mä piirrät. No, eh, mun on tuossa piirrät. Tämmöisellä vaatosella liittyy. Sehän ei näy, mutta siinä tulee se vesiväli ja se suola, niin siinä on se titentyy. Titenti en nyt osaa sanoa. Mutta näin. Mennään videon pariin. No niin, aloitetaan. Vaatan ne paperi. Näin. Tää voi teepata, jos tuntuu itsestäni tohon pöydälle. Mä olisin, että mä voisin teepata, niin tää on parempaa. Mä haen teippiä. Ja mä haluan ottaa vielä sitä paperia, mutta mä aloitan tän jutulla. Eli vaatan ne paperi tähän näin pöydän päälle. Tää voi näin leunoista vielä, jos haluaa teipata. Mä haen nyt sitä teippiä. Niin, mä puhuin tuosta teipistä. Ihan tämmönen maalainen teippi. Ja nyt mä haen vasta. Eli avaat maalainen teipi. No, mistä auta? Mä haen toisen tai auta. No niin, iso tämmönen teippilulla. Nyt tästä tulee tästä. No niin. Eli ihan teipillä. Mä laitan näin jutu, ettei tää paljon me pilalle. Ihan vittu teipit. Jota se tulmaa. Toiselle puolelle sama juttu. Vai se on enää tuo yksi. Ja se tulee ihan niin kuin näin. Sitten. Mä otan nyt noin vesivarat. En odottaa vielä vesivarat, vaan nyt. Nyt tehdään täällä vaatosella liilulla. Ja te, mä ihmettelen, että että missä mä teen ja missä se näin. Niin nyt mä teen täällä. Että te näette. No niin, aloitetaan. Mä laitan tohon tatsi. 0. Eli ei vaan taas tuolta. Aa, toi yhden tulee tahtoinen. Mä en nyt nää. No, totta on tossa. Eli sitä vahvistetaan niin vähän se, että se näkyy. Mä siis näen tässä, ettei tää oikeastaan näe. Tää totte tee tämmösen pittu taitatempuun. Se suola ja vesiväli tietää, se on se pitu taitatempu. Noin. Sitten voi tehdä tämmösiä lumihiotaleita tänne. Eli näin vaan. Tämä oli ehdotus, että tämä asetelupideo, niin mä teen. Tähän leputtaa tässä. Ja näin. No niin, sitten maali. Tai siis vesiväriä. Te näette ihan, mä en tiedä, näin nöönnää, mutta te näette ihan helposti tuosta. No tässä tuosta vähästä. Eiks näytä hienolta? Toi tattele vähän näytti huonolta, vaan otan vähän nollaa siihen. Noniin. Sitten on tehty riittävästi tää vuosilutu. Ja näitä vähän näitä lumitähtiä. Te näette, tossa on taas nolla. Taas. Ja tohon tuli vahin. Tohon piti laittaa tattele, mutta vahin osaa tämän ykköseen.
No niin. Tästä on meseli. Tuolla. Ja otetaan talvimae. Talvivälejä. Eli punaista ja sinistä. Sitten tulee lilaa. Ja vähän. Mihin mä tämän laitan tuohon? Tota. Ja aika paljon vettä tosta. Voi laittaa aika paljon vettä. Tosta tää tätee sen työn, se näkyy. Tää ja suola ja sitten tää vesiväli, niin ne tätee sen työn, että se näkyy. Tällä tässä tulee talvimaisema. Tää pitää olla tosi määrätä, että vähän punaista voi laittaa tonne ja laittaa ihan vähän mustaa, että näyttää siltä, että se on vähän synttää. Näyttää siltä, että täytyy synttää luminen maisema ja täällä vähän saastunutta lunta ja vähän patoputtista tullut lunta. Täältä oikeasti luminäyttäisi, jos se olisi saastunutta. Tai se, jos se tulisi patoputti. Jos patoputti täältä oikeasti tulisi saastunut lumi. Jatketaan vielä. Eli ensin punaista ja sinistä tänne enemmän. Täältä tuotaan tavaraa. Sitten annetaan olla tässä. Sitten otetaan tota. Tää väli on tuivunut ja toi suola on tuivunut. Niin sitten vähän tota. Mitä mä olin sanoa? Vähän siis. Otetaan noista pois. Tänne tätä mun pensi. No niin, sit tuto paperi on. Tästä joutu. Mä voin vähän. Mä voisin vähän tota. Heitää tänne vähän vettä, mitä suola tänne vähän tarttuis. Ihan vähän vettä, suola tarttuisi tänne. Sitten otan toivonut tää työn, niin sit lavistetaan noin hienosti näin suolat tosta pois. Nyt tätä meni suoraan. Ihan vähän tätä näin. Ja tää on, ja toi vesi, niin ne tekee sen työn. Tätä tietää pitää olla määrätä, että tää toi. Että tää tuivuu. Voisi laittaa tosta sen tuon turman, että työnnä tätä päätä tuomaan ripottaen sitä suoraan. Mä en tiedä, mitä tää näyttää, tämmönen tuva turma, mutta ihan samanlainen paperi. Ja ennen kuin se toi tuivu, niin hoidetaan tätä nopea aikaa. Ei haluta, että tuivuu toi. Mä voin vähän tonne heitellä. Mä heitän vähän tonne vettä. Oho. Vähän levitän tätä vettä. Joo. Tämmössä sitten on tää
Kiitos, että olette ehdottanut tämän asetelovideon. Mutta tulee joskus asetelovideoita. Ja nyt tulee vähän enemmän, kun tulee pääsiäinen. Niin siihen liittyviä asteteluja tulee myös. Niin. Ja vappu, niin vappu asteteluja tulee ja uusi vuosi. Ei uusi vuosi, anteeksi vaan juhannus. Miten sanoin, niin juhannus tulee myös tota jutu asteteluja. Juhannus tortti tai juhannus tommittu. Varmaan tulee myös. Sitten kun tää suoraan epitely, niin otetaan. Täällä on nyt, niin tohtu tulee 4, niin 4:30, niin mä tuun ottaa tän pois. Tää teipit tästä suoraan ripottelen pois ja niin edelleen. Nähdään 4:30. Ennen tuu, me nähdään, oho, vähän tähän tyli toi. Oho, toi täällä meni vähän muttelis, mutta toivottavasti näette mut. Niin toi pitää antaa toi työtasolla, noin. Siellä on nyt siis, oho, mistä aina tääntyydä, mä en tiedä, tässä on tuu mitään varmaan, että tää tääntyy. Taita, mä näytän tuot toisesta vasta, ajan toi on vähän väärässä. Mä sanoin, että 4:30, niin nyt tehdään niin, että tuolla on jo 4, niin otetaan tasan 5, ja sit siitä tohon numero asti, niin sit nähdään ton parissa ton suola. Vesivälityön taas. Niin nähdään sitten tossa tuu. Tiellä on etätasan 5 ja sit se on tossa vitosen päällä. Toivottavasti se on sit tujunut. Sitten vähän topisellaan niitä suolia. Suorat. Merisuorat pois ja sit näitä lopputulot se. Mutta sitten tuu tiellä on tossa. Toi niin tuu. Etätasan ja sitten tuu toi viisari on tossa. Niin sit nähdään. Ennen tuu tota me tarotaan toi niin. Tässä välissä voi siis laittaa huudella ton tähän vesselin. Ihan tälleen vaan. Ja sitten tää takkaan ja laittaa vähän. Tää voi kutsata, jos me näytän miten tää vesselin voi kutsata. Ohjeet. Vähän valuttaa lämmitystä. No ei tonne vaan niinku. Toi sivu, että tätä vähän lämmitetään. No. Sitten se on lämmittänyt ihan tähän puolis. Noin, et sillä on tilttävästä. Sitten laitetaan noin pensseli tähän sinne. Sitten se täyttyy. Ja se tossa otetaan vähän saippua. Noin. Ja sitten kun tässä nyt vähän ajata odotella toi tuivuu, niin vähän hinnataan tätä tuolla. Ja sitten laitetaan noin tummamedalle. Noin. Ja nyt se antaa olla tossa. Vähän ajetaan. Eli tässä on nyt tää työ ja ei ole vielä sen verran tutelloa. Ei oo vielä siihen mitä mä sanoin, mutta tää nyt näyttäisi, että aivan mälätä, niin tässä jatsossa ei vaan nyt sitten näytetä, miten tää otetaan pois, mutta valitettavasti tää näytä mälätä tälleen, mutta juu. Mut mä annan tää nyt tässä tuivuun, mä voin ottaa johonkin Instagramiin. Johon joutu päättää. Tai sitten seuraava video on miten. Tai en mä nyt tiedä, mutta valitettavasti me ei nyt tätä voi sitä ottaa aivan määltä. Mutta tehtää te sitten vähän paremmin, mutta joo. Mä näen sitten seuraavaksi jossain, mä en tiedä mitä video se sitten on. Mutta siihen videoon sitten. Heippa!